Ei tää paketin pitänyt näin pieni olla, mut kurketaan se, kun mä oon tossa kotosalla. Nyt mä käyn hakemaan tuolta puuilosta pari jotain putkiliitit tolle Jerelle. Kaivaa maata ja sieltä vetelee putket sitten tallille, niin käy pari osaa hakea sille. Nyt mä käyn kaupan kautta ja menen kotiin. Nyt on joku jatkomuhvi ja tulppa haettu ja noin mä tiputan Jerelle. No niin, kaupassakin käyty ja... Siellä se on ikkunalla heti valmiin. Ai ai ai, kun on isoja kuoppeja. Kaveri hävisi jo ikkunalta. Katsotaan kohta se tulee tuolta. Kumpi saa ekana sen rakkauden, auto vai minä? Moi Benkku Hali! Ai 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 ai. Kyllä sieltä tällä kertaa tuli ensimmäisenä Hali. Tää ukossa. Missä? Tää ukossa. Ai on. Katsotaan, mitäs mä tuot Jimmiskarakelta tilasin. Eli unboxataan. Niin. Ei siis, nyt on väärä paketti, Tästä nyt tarkemmin katon, niin siellä paketti vasta matkalla, ettei ollutkään tää paketti. Tää oli väärä paketti, että tota... Pitää hetken aikaa odotella, katsotaan tulisiko se tänä illalla vielä vai huomenna. Niin, avataan sitten uudestaan. Eletään lauantai-päivää. Kello on noin 4.20. Rupee puuhastelemaan näiden uusien autojen kanssa. Sitten vedän vielä lauantai-vuoron, eli 11.15 ollaan auki. Katsotaan minkälainen häppikin tänään on. Mä en tiedä, onko sataaks tänään vai onko tommonen märkä keli, että onko hiljainen päivä vai mitä on luvassa, mutta mennään päivän mukana. Tänään tosiaan keli oli vähän sateinen ja myöhemmin olisi vähän kuivempaa. Jengi kävi ihmettelee ja näin, mutta ei mitään sen ihmeempää. Nyt mä käyn tuolla Vantaalla hakemaan paketin. Sinne tuli varmaan nyt se Jimmiskarake paketti. Mä en tiedä miksi se tuli sinne, koska mä asun Hyvinkäällä. Ellei sitten Jimi laittanut mun työosoitteen tänne ja sitten ne siirsi sen lähimpää postiin tonne jonnekin päin Vantaalta. Mä käyn hakemaan paketin, Inka tuo sitten Benkun mulle ja mä oon Benkukaan tänään kaksi. Inka menee näkee kavereita ja katsotaan mitä me Benkukaan keksitään. Mä menen tosta tollasella Alphardilla ja arvatkaa vaan kenelle tää Alphardi tulee. Ei oo siis mulle tulossa tää kyseinen auto. Turpantie 4. Jimi varmaan lähetti mulle työpaikalle sen paketin ja se paketti on ohjautunut sitten tänne lähimpään postiin. Ei muuta logiikkaa keksi, et miksi tulis Hyvinkään puolelta tänne. Paketti tuolta tähän, kiitos. Oi, ei tää ees mahtunutkaan tähän. Mut joo, siis tän kokoinen paketti sieltä piti tulla alun alkujaan. Eli nyt pitäis olla... Joo. Eli nyt pitäis olla Jimmiskarakelta paketti ja Chaseriin ne ekat osat. Ja jos oli yhtään arvauksia mielessä, mitä sieltä mahdollisesti olisi voinut tulla, niin kohta näette, että menikö putkeen. Vielä yhdet osat tulematta, ne tulee sitten varmaan ensi kuun aikana, niin se oli vähän pidempi toimitusaika. Selvii sitten, että mitä sieltä tulee. Mut yhden tän tuotteen perusteella voisi jo päätellä melkein, että mitä sieltä on tulossa. No niin, Inka tiputti Benkun tuolla Agualla. Tällä viikolla tulee sitten se Crowni, niin saa Inkakin sitten oma auto alle. Moi Benkku! Moi. Tyttöjen ilta. Käytiin just mun siskon luona ja faija oli messissä ja täällä sataa ihan huolella, kastuttiin vähän. Nyt lähdetään sitten Benkun kanssa tuonne kotiin päin. Heitä faija himaa tossa. Tsekatkaa, tässä on kyllä makeat tämmöset tunnelmavalotkin jokaisessa pilarissa ja tupla kattoluukku ja tosiaan 7 paikkane, tuolla takarivipenkit vedetty ylös. Aika päheä kiesi ja tosiaan 3-litrainen V6 tää kyseinen yksilö. Toyota Alphard on kyseessä. Mä voisin tämmöisestä autosta tehdä kyllä ihan jonkun esittelyvideonkin tässä jossain vaiheessa, että minkälainen tää on kokonaisuudessaan. Mennään nyt Benkukaan tonne sisälle. Pakettia unohtamatta. Katsotaas, mitäs kaikkea täällä on. Elikkä Benkku ottaa tosta noin muovit vekeä. Siinä ois Sabeltin vyöt. Tosta voi nyt päätellä, että mitä sinne on sitten tulossa ensi kuun lopussa. Tossa on tsurikavaa, tohon vaihdetaan vielä musta hihna, mikä mulla on SMXS, niin mä saan se teemaa sopimaan. Tsekataan, täällä on sit toinen vyösetti. Täältä löytyy
ratti. Kurkataan ihan kohta, että minkälainen on kyseessä. Avataan ihan just. Joo, nää on meikäläiselle. Okei, saat yhden. Kiitos. Siinä on sit vielä tarra ja tosiaan Jimmy's Garage, käykää tsekkaa, siellä on ihan kaiken näköistä kamaa, ihan laidasta laitaa, suositellen ehdottomasti, kannattaa käydä tsekkaamassa. Katsotaan, minkälainen ratti täällä on. Sabeltin tota syvä mokkaratti. Ai, kun tuntuu hyvältä. Tää on kyllä hyvä tuntuna. Tosi hyvä tuntuna kädessä. Semmonen. Tää isketään sitten Chaserin kiinni, kun se saapuu. Ja täällä on sitten tosiaan Sabeltin mustat turvavyöt, nää on 6-pistevyöt. Nää tulee sitten laitettua sinne kiinni. Tosiaan tuo Chaseriin mä haluan panostaa myös siihen sisälle, että on mukava ajella ja on semmoista fiilistä. Sillasin Jimmy's Garagen kautta penkit siihen, ne tulee ensi kuun loppupuolella arvioidusti. Ratti vielä siihen, haetaan sitä teemaa sitä mustaa. Täällä on tällä hetkellä kultaisella keskiolla oleva ratti, niin vaihdetaan se pois. Ja kyllä se pikkuhiljaa hyvä tulee, niin ootan innolla, kun se auto on täällä. Niin mitä sä äijä teet? Mä sä haluat mennä piiloon sinne. Okei. Laitetaan sut sinne ja laitetaan palautuksena Jimille takas. Noni. Täällä on sit pari tällaista aluslevyä, eli pari vyötä, jos vedetään tonne runkoon kiinnityspisteet, niin nää tulee sinne pohjan puolelta kardaanitunneliin, todennäköisesti hitsataan kiinni ja sitten läpipultti sieltä. Sieltä niin on sitten tukevasti kiinnitykset. Eli joo, siitä nyt näkee vähän, että miten ne kiinnitykset tulee. Ja mä tuun näyttää sitten videolla, että miten tää asennetaan aika lailla ja miten noi tulee sitten menee. Mut semmoset tosiaan tulee. Pari päivää on ollut kuvaamatta ja nyt mä lähden tästä himaa päin, työpäivä taas pulkassa. Meille tuli tämmönen Evo 7 vaihossa, ihan japski tuonti 2017 loppupuolella. Mä otan sen nyt koeajoa tosta. Benkku haettu päiväkodis ja tän näköinen yksilö on siis kyseessä ja on kyllä piru hauska ja mukava ja hieno laite. Vähän aikaa oltiin penkukaan nyt himassa ja vedin kahvin naamaa. Tässä väsymys painaa niin paljon päällä. Me käydään nyt tossa villassa, varmaan Klasulla. Mä käyn katsoa, jos löytyisi joku ovikello. Mä 2,5 vuotta asunut tässä ja meillä ei ole ovikelloa tässä kämpässä. Mä en oo vaan saanut aikaiseksi, mutta mä ajattelin, että nyt mä voisin saada aikaiseksi, kun mä käyn penkukaan tätä kaupassa ja sit voisi iskeä kiinni. Niin me lähdetään nyt käymään. Nyt on ovikello hommattu ja sit lähdetään himaa päin. Menee varmaan seuraavat 2,5 vuotta, että mä saan se sit taas kiinni. Ei vaan, kyllä mä koitan se saada mahdollisimman pian sinne kiinni, niin kuulee jos joku käy ovella. Mukava keli kun sataa koko ajan. Tuohon noin. Siinä olisi kello. Toimii. Seuraavaksi mä asennan ton sitten ulko-oven edustalle ja sitten tänne sisälle, niin se olisi sitten siinä. Nyt on toi vastakappale tossa kiinni. Sitten tää tulee tohon kiinni ja noin. Se on siinä paikallaan. Pimpota pimpom. Sitten tosiaan tää mötikkä ja tohon mä laitoinkin ruuvin. Niin sen mä isken tohon. Noin. Siellä on nytte ovikello paikallaan. Benkku käy painaa vähän kelloa tosta ja hyvin kuuluu.
Lähin Evolla tänään tuosta töihin päin. Kuten huomaatte, mä en oo duunissa, mä oon nyt motorin varrella. Sytty pari merkkivaloa ABS ja SRS:n merkkivalo tuohon tauluun. Mä vedin tuohon apsi pihalle, tammutin, sitten ei lähtenyt enää käyntiin. Tuntui, että akku oli ihan loppu. Sitten siellä oli yksi mukava heppu, joka hoiti mulle sitten apua siitä vierestä. Sitten mä sain siitä äijät jeesaamaan. Iso kiitos vielä äijille, jos nyt kattoo. Niin sen apuvirtaa saatiin auto käyntiin. Lähin ajamaan motoria pitkin pari kilometriä, niin sit ajosta hyytyi. Tuntuu siltä, että laturi on niinku ihan loppu. Eli ei lataa. Soitin hinausauto sitten hakemaan ja tässä mä nyt oottelen. Parhaillaan teille editoin tätä kyseistä videoa. Just tätä videoa, mikä nyt tuli ulos. Editoin sitä tässä loppuun ja käytän aikaa hyödyksi. Ei siinä oikeastaan muuta. Tää menee sit suoraan tonne huollon puolelle. Ja jos mä saan itse kyydin sit tohon työpaikalle siitä kuljettajalta. Ei tässä oikeastaan muuta. Tää video päätetään tällä kertaa tällä tavalla. Ei mulla tässä vaiheessa oikein muuta kuin erityisen iso kiitos, kun jaksoit katsoa videon. Ja me nähdään taas ensi videolla. Se on täältä erää. Moro!